Ainakin 3 kappaletta jo. Selvä. Missäs tuleva rouva on tällä hetkellä? Joo, sitä on liikkeellä sen jälkeen, kun menee naimisiin. Joo, kunnit on järjestänyt pienen yllätyksen. Nimittäin se joudut täällä polkupuolella. Jätkät, kertokaas mikä se tarina täällä nyt on. Noniin. Pekka pääsee ajamaan, kun täällä on kierretään mopoilla toi lenkki, niin Pekka pääsee ajaa saman lenkin nyt pyörällä. Oikeesti. Mikä tilanne on se, että kun sä huomaat, niin polkaisepas vähän, niin näytetään yleisölle mitä siinä tapahtuu. Mikä lenkki se on? Kai se 10 se kilsa. Elikkä kun nää pyörät lähtee, niin sä polet tän 8 kilometriä menneen tuolle takaisin. Kyllä se on. Lisää kaljaa tulee. Joo, tässä on turvavyökin sitä varten, että rouva olisi kiinnostunut niin siitä, mikä on järkeä. Selvä. Ei muuta kuin vie pyörä pois, tulkaa kaverit auttamaan lavata herra pois. Kohta lähdetään liikkeelle, nimittäin kello 12 minuutin kuluttua.